Mikolle suoraan kysymys, kommentti tai myös mahdollisesti vielä digitaalisista ihmistieteistä tai sitten tästä tutkimuksesta, koulutuksesta yliopistokehyksessä, josta me tämä sessio aloitettiin. Kysykää nyt rohkeasti. Siellä, ole hyvä, Ella Bingham Aalto-yliopistosta. Joo, kiitos. Tosiaan Ella Bingham Aalto-yliopistosta. Kollegalle Eerolle kysymys. Puhuit tuosta noista uramahdollisuuksista digitaalisissa ihmistieteissä. Akateemisella puolellahan ne on aina vähäisiä ne uramahdollisuudet, mutta kannattaisiko vielä enemmän pohtia sitä, että millä lailla tällaiset ihmiset työllistyvät yrityksiin tai julkisille sektorille? Joo, kyllä varmaan. Ja mä uskoisin, että itse asiassa todellakin niin tämä antaa ihan uudenlaisia mahdollisuuksia kuitenkin tämä. Ja digitaalisuus, niin kun se toteutuu sitten näissä, esimerkiksi vaikka näissä sektorilaitoksilla ja muualla, niin hyvinkin voimakkaasti. Ja siinä on semmoinen hyvä käytännön niin kun dimensio tämmöiselle digitaaliselle, tai siis tälle humanistiselle tutkimukselle, joka kyllä ehdottomasti avaa niin kun uusia niin kun työpaikkamahdollisuuksia sitten yhteiskunnan palveluksessa muuallakin kuin akateemisessa maailmassa. Se oli hyvä kysymys. Mä voisin... Hyvä. Ole hyvä, siitä vaan mikrofoni. Mä voisin, itse asiassa mulla on kaksi kommenttia tai kysymystä kummallekin mulle esiintyjälle. Niin esimerkiksi ensinnäkin Mikolle, niin kun mäkin puhuin tästä, että niin kun yliopisto tarvitsisi nyt enemmän tätä mun mielestä nyt niin kun tällaista data-intensiivisen tutkimuksen tukea, jota esimerkiksi Mikko ja hänen kollegansa tarjoaa, niin ehkä konkreettisesti niin kun voisi olla mun mielestä terveellistä, että yliopistot erottaa selkeästi, kun me nyt puhutaan IT:stä, niin tässä menee helposti asiat sekaisin, kun IT:hän on pääsääntöisesti hallinnon IT:tä. Se takaa, että sähköposti kulkee, web-sivut on pystyssä ja niin edelleen. Ja tutkimuksen IT nyt tarkoittaa eri asioita. Niin jos olisi kaksi eri organisaatioita yliopistossa, niin tutkimuksen IT, hallinnon IT, sen jälkeen voitaisiin katsoa, minkä kokoisia ne on. Ja sitten jos yliopisto toteaa, että hallinnon IT on 100 kertaa suurempi kuin tutkimuksen IT, niin voitaisiin miettiä, että mikä se yliopiston perustehtävä olikaan. Onko se hallinto, niin kuin se usein tuntuu olevan, vai onko se tutkimus ja opetus. Niin kuin tämmöinen ehkä pieni tervehdyttävä harjoitus niin kuin voisi olla ihan tarpeen monessa paikkaa. Eerolle kommentti, että ja myös ihmistieteilijöille, niin kuin aluksi vähän pyytelin anteeksi, että mä olen niin kuin teknologian puolelta, mutta mäkin olen tehnyt paljon yhteistyötä ihmistieteiden kanssa, niin ettei tule väärää käsitystä, että mä en suinkaan, niin kuin, tämä data-intensiivinen tutkimus ei tarkoita, että kone korvaa niin kuin ihmistieteilijät, ei missään tapauksessa, mutta niin kuin olisi hölmöä olla käyttämättä mahdollisuuksia, joita nyt on nykyään tarjolla. Annan esimerkin. Me ollaan historiatutkijoiden kanssa tehty tutkimusta, jolla analysoidaan käsikirjoitusten niin kuin sukupuuta. Ne menetelmät on samoja, mitä on käytetty DNA-analyysissä tai vaikka käytetään se siinä sosiaalisen median analyysissä, jota mainitsin. Eli kone voi niin kuin näyttää vaikka todennäköisimmän sukupuun, miten luultavasti munkit ovat kopioineet tiettyjä historiallisia tekstejä. No, onko tämä niin kuin se koko tutkimus? Ei. Ja onko tämä totuus? Luultavasti ei. Tämä on kuitenkin hyödyllistä tietoa sille tutkijalle, mutta tutkijalla niin kuin paljon voi olla 30 vuoden kokemus, se voi tietää asioita, joita siinä datassa ei ole, että nämä käsikirjoitukset on löytynyt tuolta ja tuolta, tämä oli nahkaa, tämä oli pergamenttia, mitäliä papyrusta. Paljon asioita siinä datassa ei ole. Voi olla, että siinä dataa voidaan niin kuin lisätä näitä asioita, mutta aina on tutkijalla sellaista tietoa, jota koneella ei ole, jolloin niin kuin, missään nimessä nämä menetelmät ei mitenkään voi korvata sitä tutkijaa, mutta ne voi auttaa sitä. Tämän halusin vaan selventää, että tässä ei todellakaan puhuta, niin kuin, että tekoäly jotenkin korvaisi ihmistieteilijöitä. Yksi erotti esille sen, että yksi mahdollinen tapa on, että koulutetaan se digihumanisteja, niin silloin samassa ihmisessä yhdistyy sitten sekä se humanisti että niin kuin digitieteilijä. Sehän on semmoinen varma voitto. Toinen vaihtoehto on tehdä yhteistyötä niin kuin esimerkiksi meikäläisten kanssa, niin kuin minä, tai sitten kolmas vaihtoehto olisi se, että jos vaikka Heldigillä ja muilla tällaisilla instituutioilla olisi sitten vaikka tällaisia Mikko Hakalan tyyppisiä ihmisiä, jotka auttaisi sitten siinä tutkimuksessa, että kaikkien ei tarvitsisi opetella koodaamaan ja matikkaa. Joo, tässä mä ehkä tarttuisin tähän jo, mihin Petri tuossa viittasi omassa esityksessään, siis ihan tämmöinen niin kuin käytännöllinen juttu, siis
Siis tosiaan tämä datalaboratorion ajatus, että me siis tarvitaan tällaisia niin kuin datalaboratorioita humanistisessa tieteessä monessa muussakin, joka on vieras ajatus niin kuin esimerkiksi tietokäsittelytieteen laitoksilla. Tällä hetkellä esimerkiksi jos mä yritän palkata henkilön, joka voisi tämmöistä infrastruktuuria ylläpitää, niin ei voi palkata, koska tämmöinen henkilö ei välttämättä tee väitöskirjaa. Esimerkiksi se on ihan käsittämätön niin kuin rajoitus, että tässä olisi ehkä semmoinen viesti. Mä en tiedä, kuka näitä määräyksiä siellä oikein kehittelee, mutta siis tämmöistä henkilöä voi palkata. Et mä olin tosi hyvä, kun meillä oli tämä Finnonto-hanke, niin mulla oli siis vuosikausia oli semmoisia organisaatiosta tullut sanaston tutkijoita ja muita henkilöitä, jotka eivät tehneet väitöskirjaa, mutta silloin se onnistui, että mä sain jostain syystä palkata ne luoja kiitos meidän projektiin, koska me tarvittiin sitä asiantuntemusta. Eli tämä on jotenkin mennyt hassuksi tämä maailma kyllä siinä, ja ehkä tässä nyt jotain muutoksia on tapahtumassa, että pitäisi olla siis mahdollista datalaboratorioiden ensinnäkin saada niitä litkujen lisäksi niitä laitteita, jotka on nyt näitä infrastruktuureja, ja sitten henkilöstöä, joka osaa käyttää niitä laitteita. Että siihen usein tarvitaan niin kuin tohtoritason tyyppi jonkun tällaisen asian hoitamiseen. Että se ei ole niin kuin PC:n ylläpitoa, vaan se on jotain korkeamman tasosta juttu. Että tämä on iso juttu mun mielestä, ja siihen pitäisi saada jotain muutosta aikaiseksi. Mielellä pysyvää henkilöstöä. Niin, nimenomaan ja sellaista. Mutta tällä hetkellä ei voi palkata muuta kuin tohtorin opiskelijoita käytännössä. Tämä on nyt tietysti vähän karikoita, mutta se on tosiasia. Tästä annan vielä Erjalle puheenvuoron. Ole hyvä. Joo, Erja Heikkinen opetuskulttuuriministeriöstä edelleen. No niin, kaksi kommenttia. Et katoit Eero tänne päin, kun puhuit tästä, että kun ei saanut palkata kuin jonkunlaisen tyypin, niin ministeriöhän ei ole enää minkäänlainen osapuoli taloudellisesti ja hallinnollisesti autonomisten yliopistojen rekrytointiratkaisuissa, niin että meihin päin ei kannata katsoa. Mutta se varsinainen kysymys, joka mulla oli tämä, että oikeastaan kun Aalto yliopistolle tai Mikolle, että mikä tai kuka hiffasi, että tällaista tarvitaan, tällaista palvelua, kun se selvästi näyttää siltä, että nyt meidän ei tarvitse tehdä muuta kuin jakaa ne slaidit kaikki yliopistoihin ja ammattikorkeakouluihin ja tutkimuslaitoksiin ja sanoa, että tehkää näin. Eli oliko tämä niinku strateginen valinta vai nousiko se organisesti sieltä tutkimusyhteisöstä tämä tarve? No, tähän pari vastausta. Eihän tuossa mitään uutta ole loppujen lopuksi. Tähän on tehty aina ennenkin. Ennen sitä on tehty väitöskirjatekijät oman työn ohessa. Myöhemmin meillä aloittajissa todettiin, että tätä työtä tarvitaan, sitä tehdään jo nyt. Se on vaan järkevämpi laittaa sen jälkeen ihan virallisesti esille, näkyviin, pistää sinne hanke, hankkia sinne ihmiset. Et sinänsä mikään ei ole varsinaisesti muuten muuttunut muuta kuin, että se on vaan tehty näkyväksi ja avattu, että tätä tehdään. On sitä tehty ennenkin. Kyllä näitä ihmisiä ja osaamista on tarvittu. Ja sitten ehkä tähän datapuoleen vielä ottaen kantana, niin ihmisen osaamistaso on kuitenkin rajallinen. Nyt kun meillä tulee uusia menetelmiä, meillä tulee datapuoli hyvin vahvasti esille, ei ole millään sellaisia tekijöitä, jotka osaavat me kaikkea. Eli me tarvitaan se tukihenkilöstöä sinne taustalle, että just humanistipuolella voidaan keskittyä niihin kysymyksiin, ja joku toinen pystyy sitten auttamaan sillä taustalla, että saadaan ne menetelmät toimimaan, saadaan se alusta toimimaan, jossa tämä hieno kokonaisuus sitten toimii. Eli tämä on kompleksisoitunut, tämä koko ympäristö, ja se tarkoittaa sitä, että sinne tarvitaan lisää tukea. Kiitoksia. Tässä tuli erinomainen yhteenveto siitä, että mitä pitäisi tehdä. Tämä oli kysymys siellä Eeron kalvoissa. Kiitoksia teille.